Sitten siellä ei ole, kukaan ei ole todellisesti anonyymi. Siellä on about 20 käyttäjää, jotka kaikki tuntee toisensa ja käy siellä vaan niinku pilkkaamassa toisiaan. Voi niitä juttuja, mitä sä oot missaamaan. Niin. Aluksi joku vielä sanoo. Joo, jonkun polkoon kaikki. No varmaan nauraa kertaa. Viina jo. Kuvalauta materiaalia. Tai yleisökysymyksiä, niin nyt olisi niiden aika. Saa myös avautua. Tiedämme. Kiitos, Miksu. Rakastan sua, Miksu. Se tänne. Saat hali. No, teillä on varmasti jotain syvällisiä kysymyksiä. Ettekö te haluu vaikka huutaa meemejä tai jotain niinku semmoista perusturhaa? Mä oon huutanut koko ajan yksi, että kukaan muu ei huuda. No kun emme kuunnella sua. Saatiin vieras. Haluaako vieras sanoa jotain erittäin mielenkiintoista? Sano jotain, julkista ilosanomaan. Ilosanomaan, tuossa talossa on yksi matki. Proven. Oliko väärässä? Hän on väärässä. Mitäs sieltä? Mitäs sieltä täytyy? 7 euron arvoinen mudkip-hyrrä tai jotain. Onko meillä kysymyksiä? Nyt kannattaisi olla kysymyksiä. Okei. No mikä ajaa suomalaisen anonymiteettiin, kun täällä on näin hirveän paljon? Anonymiteetti on tosi huono vitsi. Mä en tiedä, että ootko tajunnut sitä vielä? Olisiko mitä todella säädytön, todella niinku huonoja kysymyksiä? Nyt kannattaisi niin olla. Oot sä homo? Niin, nyt kannattaisi ehkä olla. Meitä vielä joku haluaa tänne ensi vuonna, niin me luvataan muun muassa haukkuu kaikki Suomen anime-seurat. Se on valhe. Ei ole. Sori. Kusetettiin. Tosi paska yleisö. Kiitos tästä. Piti olla interaktiivisuus, mutta interaktiivisuus vaatii teiltäkin vähän niin panostusta tähän. Hei. Ai okei, panostusta. Kyllä, panostusta. Panostua. Ei ole olemassa omaa kontenttia. Ei ole. Ota siitä pois.
mitä? Näytä 2 kilon siika! Housut pois! Housut pois! Lähtekää tyssi! Niin soittakaa paroa! Tissit tai painukaa vittuun! Missä on pojis? Kuka on pehommassa? Meni tänne! 9000! Kuka kysy turreista? No tänne! Rahaa että pojis! Ei se oo täällä. Me saadaan tänne turreista kysymään henkilöä. Haa, hieno homma! Furry Pride! Tämä paska kysymys, se oli kaikkein paskin kysymys itse asiassa. Ja siitä kiitoksena haluamme palkita teidät. You have failed, please die -paidalla, jonka meille sponsoroi ne kivat rautataivaan tädit ja sedät. Sieltä saa noita lisääkin. Kakkoskerros keskellä. Hävisi. Pakollinen mainos. Kaikki muuten hävisi pelin. Kuuliks kaikki nyt varmasti? Oi vittu! Mä haluan kiittää kaikkia turreja, jotka otti munkaan yhteiskuvan. Te homot voitte mennä takas hikikomeroonne. Itse asiassa niin täältä ei voi tehdä, mutta sitä ennen. Monet meidän pitää lopettaa. Me ollaan vaimeita. Nyt! Mä en koskaan halunnut tehdä tätä. Tää on puol! Loppuks meitä aika? Miksi toot täällä? Meillä on 10 minuuttia. Hei, mä haluan puhua lisää kuvalaudasta. Tää pilahti. Ja pointti. Katsotaanpas, mitä mä oon kirjoittanut? Siitä kuvalaudasta. Hajoa nyt siellä kuvalautalihassa. Ei ku, älä nyt uho siellä saatana pelle. Hei, mihin F-chan jäi? No, varmaan meidän kiinnostaa joku itse furripuori. Haloo! Viljaa. Ei me... Ei me itse asiassa tiedä mitään. Ei me tiedetä mitä oikeesti imakepaatteessa, no mä otan sen muuten vaan tänne. Niin, siis ei me edes pyydetty tai mitään. Meidät pyydettiin tänne. Ja meille kerrottiin 2 viikkoa sitten. Ja me tehtiin tän parista päivästä. Ja noita ei kiinnostanut. Ohjelma vastaava perhaus. Ei, mutta niin. Jatketaan eteenpäin. Tänne voi meillä ennen. Tai on meillä. Ajattelin lopettaa tätä tällaisella videolla. Ja halutaan nähdä kuinka nopeasti tää sali tyhjänä, ja valittiin video just sitä varten, että... Järjestysmiehet siellä voisit olla valmiina. Niin. Tän... Onko sali valmis? Tän aikana saa poistua. Viisaammat ois poistunut jo nyt. No. I'm dying, Squirtle. Ei se meitä. Mausai, sä oot furry. Niin on. Mulla on vaan korvat otsassa.